Maijan ja Aavan kanssa tultu tutustumaan Vellamoon. Täällä on niinku meriaiheisia museotavaroita ja erilaisia näyttelyitä. Nyt me lähdetään katsomaan, mitä täällä on tällä kertaa niinku tarjolla. Olihan täältä Ruotsin salmeen. Kyllä. Joo. Joo. Ja sitten katsotaan, että onko täällä tämmöiselle pikkutytölle jotain kivaa tekemistä. Yleensä täällä on ollut kyllä ihan mukavasti jotain näyttelyitä myös lapsille, mutta katsotaan. Kohta näette. Joo. Lähtekää mukaan tonne. Jes, heippa. Heippa. Appuset ylös tänne Vellamoon. Täällä on tosi kaunista, kuten näkyy. Mitäs täällä on? Kurkataan. Pääkuvia eri vuosikymmeniltä. Hauska. Mulle tuli tänne tällään kuin Olga Brunilan ja Vihtori Nopasen häät. Ettei ollut nyt kuitenkaan melkein noponen. Olisi ollut joku sukulainen. Elma ja Viljo Aatolan häissä. Ihanaa. Onks toi niinku 1900? Joo, 1920-luvun. Mikä tää on? Häätanssia Tytärsaaressa vuonna 1934. Mikä kekkaparit? Kekkapari? Mikä se on? En ole kuullutkaan. Toi pitää selvittää. Mikä on kekkapari? Tuossa me löydettiin näitä vodka-pulloja. Ylä- vai ala-asteella käytiin jossain laskitehtaan, niin sitten me saatiin kaikki lapset sieltä semmoiset vodka-pullot mukaan. Passoin lapset. Miksi? Aattele. Mitä sä löysit, Sofia? Karla, teollisuuspuisto. Wow. Tuolla on se toimistotalo Otso, missä mun studio tällä hetkellä sijaitsee. Tiedättekö, kuka toi kaveri on? Siinä on kasvoja kotkasta. Saa kommentoida. Päivää. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Ihan mielettömän hienoja. Mm. Niin, kato, alkumeri olisi puhas ja siisti, ja kalat voi hyvin. Sitten kun liataan oikein verta, niin siellä on käynyt valtasäädintä ja kaikkea roikkaa. Tää on. Kun ei oikeastaan päästä nyt korona-aikaa reissuun, niin meidän pitää fiilistellä tää Vellamon vessois näitä fiiliksiä. Tällaista on joskus. Mitä? Hyvin kaljapulloa. No se vissiin kuuluu vähän tällaiseen Ruotsin laivan meininkiin. Ai no hyvä, siet onneksi tunnista viinapulloa. Vielä toi on kylläkin, taitaa olla jotain rommia. Ei ehkä äitikään tunnista. Tässähän on semmoinen kohta, missä ne on joskus kuvannut pääpariin. En muista, miten heidät asetteli, mutta jossakin tässä. Onks nää niinku näitä jäänmurtajia? Missä? On. Tuolla on jäänmurtaja Otso.
Löytyykö sieltä otsua? Mitä sä Aava teet? Mitä viestiä sä lähetät? Sinne viestiä. Elikkä käytiin katsomaan ne merimonsterit ja mitä kaikkea. Tää on niin paljon nähtävää, että täytyy suositella kyllä. Tulkaa ihmeessä tänne Kotkan Pellamoon ja varatkaa aikaa. Nimenomaan, niin itse kanssa sanoa sitä, että varatkaa aikaa. Ja sitten ehkä kannattaa tulla vaikka useampaa kertaakin katsomaan. Kyllä. Ja nyt niin. Käsin tosi paljon siitä Karhulan lasinäyttelystä. Joo. Se olisi ehkä ollut, että jos itsellä olisi ollut vähän enemmän aikaa, niin olisi ollut kiva lukea niitä juttuja ja keskittyä. Niinpä. Mitä sä Aava tykkäs? Oliko tää lapselle tekemistä? Merimonsterinäyttelyssä ja sitten tää vene paikka täällä, niin on aika kiva. Niin, että lapset on otettu tosi kivasti huomioon. Kyllä. Ja sitten just nämä näyttelyt on rakennettu tosi kivasti selkeästi, just se valaisu ja visuaalisuus. Just. Niistä me tykättiin niin kuin molemmat. Kyllä. Hyvä kokonaisuus. On. Ihan voisi sanoa, että mun mielestä ihan 5 pisteen arvoinen. Kyllä. Arvoinen on. Niin, siis 5 on sitten täyspiste. Niin. Yhä viitoksen on täyspiste. Me jatketaan vielä kierrosta, laitetaan tuohon teille vielä näkyviä tuosta viimeisestäkin osastosta pätkiä, mutta tulkaa ihmeessä Kotkaa tutustumaan Pellamoon ja muistakaa tosiaan seurata meitä. Ja joo. Meidän somekanavia ja YouTubeen. Tykkäilkää ja kommentoikaa, laittakaa meille viestiä, mitä te haluatte nähdä ja kuulla. Tai haluaisitteko te tietää meidän työstä enemmän vai niin minkälaista? Mä. Kertokaa ihmeessä. Jep. Seuraavaan kertaan. Heippa! Heippa! Aika mielenkiintoista. Mitä siinä tapahtuu? Siis joku naissukeltaja kertoo niin kuin just siitä sukeltamisesta. Onko se niin kuin tätä päivää? Että se on niin kuin nykyajan sukeltaja? Joo. Siis kertoo just, että välillä ei enää omaa kättäkään siellä merenpohjassa ja se on aavemaista ja pelottavaa ja sitten niin kuin näkee ehkä metrin kerrallaan vaan eteenpäin. Okei. Eli onko toi niin kuin meidän meri sit, niin poikkeuksellisen samea tai jotain? Joo. Mitä siellä on? Tiedätkö sä mun? Tää on ihan sairaan hieno. Herranen aika.